Morjes. Mähän ostin tuossa puolisen vuotta sitten kevään ja kesän taitteessa semmoisen kevyen kotateltan ja siihen sopivan kamiinan. Ja siinä alkoi sitten kesäkelit saman tien ja mulla oli se teltta aika paljon käytössä tuossa kesän ja syksyn mittaan. Mulla oli se Vätsärissä ja Lemmenjoella ja Muotkatuntureilla ja sitten mä oon tehnyt sen kanssa lyhyempiä retkiä ja näin, mutta oli niin lämpimät kelit sitten jo, että se kamiina on ollut testaamatta tähän päivään saakka. Ja tänä iltana nyt sitten laitan ensimmäisen kerran sen teltan pystyyn kamiinan kanssa ja mä haluan vähän niin kuin testata sitä ja selvittää, että minkälainen se on ja minkälaiselta se lämpö tuntuu siellä teltan sisällä ja näin. Tommonenhan ei ole mikään uusi juttu, tommonen niin kuin lämmitettävä kotateltta, mutta se on aika uusi juttu, että se on niin kevyt, että sen voi ihan oikeasti kantaa melkeinpä mihin vaan, että semmoisia painavia on tietysti ollut olemassa iät ja ajat ja ei tämäkään mikään uusi keksintö ole, mutta tämä on mulle uusi juttu ja Suomessahan näitä ei pahemmin näe käytössä tämmöisiä lämmitettäviä telttoja, mutta nyt otetaan vähän ensituntumaa tommoseen ja katsotaan, että miltä lämmin pieni kota tuntuu. Tervetuloa mukaan testailemaan. Mä oon siis ajatellut, että mä testaan sen kamiinan sitten kun pakkaskelit tulee, mutta nyt eletään jo marraskuun viimeisiä päiviä tässä ja talvea ei näy eikä kuulu, niin mä ajattelin sitten, että kyllä kai tämmönen nollakelikin on sitten jo ihan hyvä keli testata tämmöstä. Tässä pussissa on se kamiina kokonaisuudessaan ja piippu. Sehän on tässä aika mielenkiintoinen juttu, että täällä on 1,5 metrinen kamiinan piippu täällä pussissa. Et ehkä usko sitä, mutta siellä se on. Tässä on kodan toi keskisalko. Ja tässä on sitten se kotateltta. Nämä painaa siis yhteensä 3 kiloa aika tarkkaan nämä kaikki osat ja myöskin sisältäen kiilat tähän telttaan. Onkohan mulla ne muuten mukana? On onneksi. Olisi joutunut veistämään aika monta tikkua muuten. Laitetaan toi teltta ensin pystyyn ja katsotaan sitä kamiinaa sitten. Täällä on toi piipun ulostulokohta, niin onkohan sillä nyt väliä sitten mille puolelle se kamiina tulee. Onko se tonne taaksepäin kumminkin, että oviaukko olisi niin kuin sinne päin sitten. Tässähän on 2 oviaukkoa tässä teltassa. Tähän saa kunnollisen läpivedon ja semmoisen tuuletuksen ja sehän on tosi hyvä juttu sit kuivattamisen kannalta, kun kondensiokosteutta kumminkin kertyy sinne teltan sisälle, vaikka tässä ei ole niinku pohjaa, että tässähän on aina jonkunasteinen tuuletus, mutta ei se missään nimessä riitä siihen, että ei tulisi sitä kondensiovettä sinne sisäpinnoille. Kamiinan kanssa varmaan sen saa sitten lämmitettyä pois sen kosteuden, mutta mä en tiedä sitten, että onko siellä teltassa hirveän mukava olla, että jos semmoinen kauhean määrä kosteutta ja sitten laittaa sinne lämmön. Se selviää sitten huomisaamuna se. Noin, nyt on maja pystytettynä ja mä laitoin ensin 4 kiilaa tältä puolelta maahan, sitten laitoin keskisalon pystyyn ja siinä samalla sitten laitoin tuolta vastakkaiselta puolelta kiilan, niin siihen tuli se jännite tavallaan, että se pitää ton pystyssä ja sitten vaan pikkuhiljaa
kiertelin tuossa ympärillä ja kiristelin noita kiiloja ja laitoin kaikki kiilat sitten maahan. Tuolla yhdellä syrjällä on tommonen muhkura, mutta ei se mitään haittaa. Sehän on pohjattoman teltan ehdoton etu, että se ei haittaa, vaikka täällä sisäpuolella olisi joku pieni möykky tai kivi tai jopa kanto. Tässä on lisäksi sitten vielä 2 tuommoista vetolenkkiä niin kuin polven korkeudella, että saa narun siitä maahan ja saa vastakkaiset puolet sitten kiristettyä sillä lailla, että se lisää myös semmoista tilan tuntua tuolla sisällä. Etenkin sitten kun toi nailoni kastuu, niin sehän veltostuu jonkun verran, että kuivana se pysyy kyllä hyvin ryhdissä ilman noitakin. Sitten vaan muuttokuorma sisään ja alkaa uusi kämppä olla ihan hyvällä mallilla. Toin omia puitakin, vaikka mä oon tämmöisellä retkeilyalueella, mutta niin lyhyt matka, että mä ajattelin yrittää olla fiksu ja toin nyt sitten omat polttoaineet siihen kamiinaan. Tarvii vähän jotain istuinalustaa, pitää itse asiassa vähän haukata tossa evästä, kauhean nälkä. Laitan sadeviitan sitten makuualustan alle. Nyt mä käytän sitä nyt välillä tässä istuinalustana ja sitten mulla on yksi jätesäkki. Se tulee myöskin niin kuin makuualustan alle. Näin. Olis graavilohta ja pari Karjalan piirakkaa. Oi kyllä, kiitos. Ihan hyvä makuupaikka näyttäisi olevan tuossa kamiinan vieressä sitten. Ja nämä ei ole siis ollut mitään helppoja aina nämä mun telttapaikan etsimiset, koska mähän on riippumattoilija. Mä oon tottunut katsomaan vaan puita ja niiden etäisyyksiä ja mä löydän 5 sekunnissa paikan riippumatolle mettästä, mutta teltalle en meinannut alkuunsa löydää paikkaa mistään. Tuntuu, että aina jotenkin liian pieniä sillä lailla. Nyt on onneksi harjaantunut vähän jo. No niin, sitten sitä kamiinaa. Tämähän käy jännittäväksi. Tämä juttu. Tämmönen. Onkohan tällä osalla joku nimikin? Nämä renkaat tulee piipun ympärille, jotta se pysyy oikeassa mitassa. Tässä on kamiinan kopan seinäosat. Nämä on titaania, siis ei paina juuri mitään. 2 kamiinan jalkaa, toivottavasti toisetkin 2 löytyy täältä. Sitten tässä on tää piippu. Tää vedetään siis suoraksi ja sitten se rullataan niinku toiseen suuntaan. Sitä ei ole koskaan tälle vielä tehty tälle yksilölle, että saas nähdä miten mä saan sen yksinäni väännettyä. Mutta kyllä aion saada jollain tavalla. Löytyy täältä on toiset 2 jalkaa vielä. Arinaa tässä kamiinassa ei ole. Sitä mä alkuunsa vähän ihmettelin, että miten se niinku pelittää, mutta se selviää. Otetaan toi koppa sitten kasaan tosta, niin kylkilevyissä on tämmöiset kanttaukset täällä, joihin nämä päätypalaset loksahtaa. Tässä on luukku. Sinne. Noissa valmistajan ohjeissa luki, että ensimmäisellä käyttökerralla ei pidä kiristää
tätä koppaa liian tai niin kuin mitenkään tiukkaan, että siinä on vaara, että se vääntyilee sitten kuumuudesta. Niin sitten kun nuo jalathan tulee läpi täältä ja yhdistää pohjan ja katon tietenkin, niin mä jätän ne sitten aika löysälle. Menepäs nyt tän. Noin. Eikö se ole huvittavan pieni kamiina, mutta ei tää sisätilakaan mikään iso ole, että ei tänne nyt mitään valtavaa kamiinaa kannata suotta laittaa. Tää on sen valmistajan pienin malli. Sitten vaan noin jalat paikalleen, niin tämä pömpeliosa alkaisi olla kasattuna. Tämä on vaan tämmönen kierretanko, missä on tämmönen lattaprikka tai tämmönen sitten, mikä laitetaan tonne jalan pohjaksi ja sitten siipimutterit kiinnittämistä varten. Tämä on nyt varmaan se sitten, mitä siinä valmistajan ohjeessa tarkoitettiin, että ei saa kiristää liikaa. Voisin jättää sen itse asiassa ihan väljästi tollain, koska ei se vaikuta tuohon kamiinan toimintaan mitenkään. No siinä se laatikko on nyt kasattuna. On kyllä söpö. Laitoin juomapullon tuohon mittakaavaksi. No sitten olisi vielä tää piippu. Mahdollisesti hankalin osuus. Katsotaan. Tätä ei ole koskaan vielä avattu lainkaan. Ja tämähän on ihan tämmöistä niinku peltiä. Tuossa on noin silmäkulat. Pitäisikö nuo lommot pystyä jotenkin nyt välttämään tässä? Mä luulen, että ehkä pitäisi kyllä. Ohjeessa oli, että käytä hanskoja, niin onneksi oli hanskat kädessä. Tässä tää nyt olisi aikamoinen. Ei tää nyt ihan virheettömästi varmaan kyllä mennyt, mutta toi niin ohutta toi materiaali, että ei sitä varmaan täysin lommoitta kyllä mitenkään saa rullattua ainakaan yksinään.
Joo, jos ihan totta puhutaan, niin kyllähän toi aika rimpulalta tuntuu ja tosi tommonen hepponen ja olemattoman kevyt ja sillä lailla, mutta kyllä nämä on maailmalla ihan laajalti käytössä ja tiedän, että on ihan toimiva juttu ja nykyään ei kaiken enää tarvitse olla valurautaa, kun materiaalit on kehittynyt tosi paljon, että tämä on yksi esimerkki siitä. Kohta laitetaan tulet. Yes. No niin, täällä taitaisi olla kaikki valmiina sitten ensimmäisiä tulia varten. Taas pari tikkua ensin tonne pohjalle. Oi, mikä lämpö leviää tänne. Todella kodikasta. Todella upea juttu. Kauhealla kiukulla palo vaan noi ensimmäiset palikat. Sitä pitää laittaa kyllä pienemmälle tosta. Huikea juttu. Tässä on jonkun aikaa kulunut ja ensimmäinen pesällinen palo tosi nopeasti kuoli kaikki luukut auki, mutta nyt kaikki on niin pienellä kuin saa ja tuossa on tosi hiljainen, rauhallinen pieni tuli, tulee hyvä tasainen lämpö ja täällä on todella lämmintä ja mukavaa kyllä. Tää tulee olemaan ihan kova juttu jossain talvivaelluksilla ja toivottavasti ei muutu vaellus talvileiriksi, että en tiedä haluaako tämmöisestä lähteä tämmöisestä lämmöstä enää sitten pakkaseen. Vähän pakuriteetä ja piirakkaa. Ramasee ihan hulluna. Jotenkin toi lämpö tekee tosi raukeaksi. Ei toi sittenkään ehkä sovellu vaellusvarusteeksi. Ei siellä tule käveltyä mihinkään, kun istuu ja fiilistelee vaan siellä kamiinan lämmössä. Veistelee jotain puulusikoita 15 päivässä. Hohoi. Nyt pitää ruveta nukkumaan. Huomenta. Yö meni hyvin ja nukuin pitkät unet. Mä laitoin kamiinaan jo tulet ja mökki on taas lämmin. Kyllä kelpaa olla ja leppostella tässä. Kahvivesi taitaa kiehua ihan justiinsa ja joo.
tämmöistä hidastelua ja leppostelua vaan tässä aamuseltaan. No se oli vähän erilainen retkeilykokemus kuin mihin on tottunut yleensä. Että ainoa ongelma oli, että välillä oli jotenkin syyllinen olo, että onko tämä jo niinku liian helppoa ja liian luksusta, että onko tämmöinen mitään retkeilyä niinku lainkaan enää. Mutta kyllä tässä tälläkin alueella, missä mä asustelen ja niinku Suomessa yleisesti, niin on paljon semmoisia niinku keliolosuhteita, että tommonen on ihan perusteltua. Että jos on just se joku vaikka +1, +2 ja sataa vettä, niin kyllä se on tosi kurja keliä sillä lailla, että tommonen lämmitetty teltta helpottaa sitä yöpymistä tosi paljon ja pystyy vähän kuivaamaan siinä kamoja ja näin. Ja sitten tietysti niin kuin pakkanen, että jos on 20-30 astetta pakkasta, niin kyllä toi on aika kova juttu sitten kumminkin laittaa vähän oksaa sinne kamiinan pesään ja lämmitellä siinä ja kuivata vähän kamppeita ja näin. Todella kova juttu. Ja varsinkin kun se luksus mahtuu tämmöiseen satulareppuun mukaan, että se on aika mieletön juttu. Ja mä mietin, että sitten ahkioreissuilla se kamiinapönttö varmaan menee niin kuin koottunakin siellä mukana, ettei sitä tarvitsisi aina alusta saakka sitten koota ja purkaa sitä aina, että se varmaan helpottuu jonkun verran se tekeminen siinä. En ole varma sanoinko jo, mutta nämä ei ollut mitään sponsoroituja tuotteita mitkään mitä näit tässä, että mä oon ostanut ne omalla rahalla täydellä hinnalla ja tässä ei ole mitään semmoista niinku tarkoitusperää. Mä oon vaan niinku retkeilystä innostunut ihminen, joka haluaa tutkia uusia mahdollisuuksia ja etsiä uusia seikkailuja. Mulla ei muuta tällä kertaa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes!